No niin, äsken soitin kiinteistövalittajalle, että hyväksytään tarjous. Joko Sakarillekin konkretisoituu? Kyllä, aika. Mutta sitten vasta kun nimi on paperissa. Niin. Jännä, että se... Niin, nyt me ruvetaan olemaan perillä. Käytiin juurikin tuolla kirjoittamassa paperit. Ostettiin mökki. Siinä on puuvarastoa. Siinä. Ja siinä on lampi, mistä tulee mahtava varmaan, kun vähän raivaa sitä ympäriltä, mutta se on joku 10 metriä tollain sitten. Turmet oikein syyhyy, että pääsee raivaamaan nyt. Täällä on monta puuta, kivaa kaatamista. Siinä on paskahuusi. Sit siinä joku puolikas rakennus. Joskus tuotu jostain muualta tuohon. Ja sit kun katsoo tonne, niin meidän tontti jatkuu ton mettän laitaa tai tonne. Se on niinku 1,4 hehtaaria tää tontin koko, eli aika iso. Sit se jatkuu tonnekin päin aika pitkälle vielä. Siellä on kellari ja sit siellä on se joki tai se oja. Ja mut suojasaa täällä on, että tässä ei niinku periaatteessa yksikään naapuri näe tänne suoraan. Tuolla on lapsia, niitä ääni kuuluu välillä, mut onneksi ne menee aika sinukka kun... Muuta täällä on aika hiljaa. Tuuli vaan humisee. Kyseessä on tämmönen pikkunen mökki, johon astutaan nyt ekaa kertaa omistajina. Tää haiseekin ihan tämmönen mökki. Työjako on vähän semmonen, että Sari hoitaa tätä sisätilamiettimisnuolkujaa. Ei vissiin sattu tuossa. No, mut semmonen on meidän mökki nyt. No, me ruvetaan hommiin. Hyvää kesää. Mä täytyy vähän selvittää. Täällä uskentelin pieni telkan poikanaan. Täällä on nyt. Oho. Oi oi. Oi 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 oi. Lumps vaan kuuluu. Toi, tää on niinku tää alue kokonaan meidän. Me ollaan sitä aikamoisia tilallisia. Tää pitäisi varmaan nostaa ainakin ja kuivikkakäymällä voisi olla hyvä. No joo, mutta annetaan olla kaksi käymällä. Tehdään uusi tuohon viereen. Tää on niinku toi vanha ja sitten on... Kyllä tässä mun mielestä tästä saa kyllä. Tää on ihan ok sinänsä, mut pitää vaan uusi pömpeä tuolla sisään laittaa. Niin kyllä tää kato tämmöstä kaikkea rompaa älyttömästi. Ne on hyödyntä. Osa. Täällä on mun mielestä kyllä kivaa puustoa, pitää Sinä vaan... Sinä voi raiva. Pitää vaan kurata. Näin, täällä paikalleen tähän. Nyt tän alueen raivaa vähän. Ja sitten... Voi olla, että noi puut jättää tohon, mut nää raivaa kyllä nää lepikot. Lepikot. Tässä on vähän helppi, hieno paikka. Tulee ihan huikea. Ehkä... Pieni se on, mut... Semmoset voi selvittää, että millä ton voi käsitellä ton hirren, että onko siihen jotain, kannattaako sitä käsitellä jollain. Kyllä se kannattaa. Mitä voisi laittaa hirsiä koloihin. Mikä siellä? Mitä siellä? Mut kyllä mä oon vakuuttunut. Tiedätkö,
Kyllä. Mikä toi ääni on toi? Kuuleeko sä tommonen? Outo, joku eläin siellä on. Ei, kun toi on toi. Tuolta joku tommonen. Toi. Ja se on Raimo. Onko se Raimo? On. Se on Raimo Serkku. Kuuliko mikä toi ääni? Tuleeko se tuolta naapurista? Tulee vähän väliin. Mitäs Sokarin mietteitä? Äsken syötiin. Oli kyllä niin hyvä ateria, että en vähän aikaa syönyt noin hyvä ateria. Mitäs me syötiin? Paisti perunoit, air fryer toimii. Tuossakin on naula lattias. Noni, toihan on varsin looginen paikka, mistä on naula. Minkä tähden siinä on naula? Siis täällä on oikeasti nauloja tukettu niin joka rako, kun pystyy vaan. Osaa naulassa rumpi. Sekin on tärkeä, että laitetaan ruuvi, siihen rautalanka, että saa toisen ruuvi. Vittu, mitä kikkailua. Näytetään sinulle pieni tilannekatsaus meidän mökissä. Mä oon sitä saanut järjesteltyä taas. Päätettiin ottaa toi kyseinen pöytä keittiön pöydäksi. Se menee näiden tuolien kanssa ihan hyvin. Tuolla sitten makuukamari. Tähän tulee sitten keittiö tähän kohti ja säilytystilaa. Tonne mä ajattelin jääkaapin paikalla olisi kiva, jos sais keinutuolen. Voisi olla aika hyvä idea. Ensimmäinen aamukahvi mökillä. Mitäs on Sakarilla päivän ohjelmistossa suunnitteilla? Näin kaikki. No siinä onkin hommaa. Täällä tosiaan tänään ollaan alettu purkaa näitä rakennuksia ja tavaroita. Mitäs Sakari ollaan tänään puuhattu? Kai se tää siivoaminen on ollut. Tässä onkin aika valtava homma nyt, kun katsoo. Niin, on tähän. Ampiaispesä. Niin on. No niin, Sakari on täällä valmistautumassa pankkiryöstöön. Kahdet housut päällekkäin ja huppari. Älä tuu niin lähelle, ne tulee se kimppuun. Hyvin meni. No niin, sit odotellaan. Matikka! Mitäs sä suunnittelet nyt? Ei täs nyt tarvii suunnitella mitään muu, kun mä en oo kaataa. Mitäs? Output tuleekin komia tästä. Kaikki vittuu vaan. Sitten tuohon tulee sellainen hieno etäisyys näkymä ja toi lampi tuossa. Kyllä. Oho. Sehän kelluu. Tuleeko mun saha? Mikä saha? Se iso, se saha mikä siinä roskakasassa on vai? Jaha. Mihin sä asti meillä se veneellä lähtee? Sitten, mutta... Mitä sä sahat? Mä vittu toi puutua saatana. Kun ei sitä moottorisahaa.
No en mä usko sitä veteen laittaa oikein. Aivan, niin just saa veden alta. Eikö sitä puuta voi rantaa vetää? Ei se oikein niin helvetti raskas vetää. Aja. Kello on 4:30 aamulla. Sakari heräsi jo. Mihin aikaa sä oot herännyt? 4 heräsin. Mä en nyt tehnyt mitään. Tää on meidän ensimmäinen aamu mökillä. Anna hetki vielä tippua, ei se oo kunnolla tippunut. Onko mä muki? Tossa on sun termosmuki. Eikö hampaitte pesu varten? Jaa. No, selvä. Se on huoreltua. Tää on varmaan mun elämäni paras ostos. Tää mökki. Miksi niin? Mä en tiedä, tuntuu vaan siltä. Tässä on niin moni asia kohdallaan. Kyllä. Ei kai muutako. Tallentuiko? Ei se sun väliin.